Morjesta taas kaikille. Mulla on taas saapunut tämmönen paketti, mikä on tässä vieressä mulla. Ja nyt tämä on tällä kertaa semmonen autoihin liittyvä paketti. Ja pidemmittä puheitta, mä voisin oikeastaan heti avata tämän paketin. Ja katsotaan sitten, mitä sen sisältä löytyy. Paketti on kohtalaisen kevyt. Mulla ei nyt ole mitään teräaseita tässä, mutta avataan tämä ihan perinteisin käsivoimin. Tosiaan, mitä mulla on saapunut nytte, mitä tilasin tuolta, tai tilasi. Otin yhteyttä erääseen firmaan, joka tekee näitä auton lattiamattoja. Facebookin kautta otin yhteyttä. Tässä saa tosiaan valita tämän kuvion, minkälaisella kuvionilla se tulee. Siinä on tämmönen salmiakkityylinen ja sitten on hunajakenno. Mä päätin ottaa tämmösen salmiakkikuvion. Sitten pystyn nämä reunukset päättämään, että onko ne mustat vai minkä väriset. Oikeastaan värivalikoima on tosi laaja. Pystyy ottamaan mustat, keltaiset, minkä väriset vaan punaiset. Mitkä vaan nämä reunukset voi olla. Mä halusin hopeat, koska mulla on hopeaa tuolla autossa siellä muutenkin. Mä ajattelin, että ne sopii tuohon auton väritykseen. Siinä oli yksi matto. Täällä tulee oikeastaan aika paljonkin näköjään mattoja mukaan. Täällä onkin mielenkiintoinen. Täällä on tämmönen mahtava yksityiskohta, elikkä tänne on laitettu Honda-logo, oi että mä tykkään. Mahtava ominaisuus. Tässä ja hienon näköisiä mattoja. Kahtokaa nyt. Mahtavan näköisiä. Ja tosiaan pistetty tuo Honda-merkkikin oikein kunnon ruuveilla kiinni. Ja kevyyttä ja kestävää materiaalia. Näin se pitäisi olla tosiaan semmonen hyvä puoli, että nämä on älyttömän helppoja pestä. Pitää puhtaa. Siinä. Tosiaan täällä on tämmönen lappu välissä, niin nyt voin kertoa sitten, että nämä kyseiset matot niin on tämmöisestä paikasta. Ja näitä esimerkiksi Facebookista saa. Mikolle laittaa viestiä. Mä laitan tuohon ruutuun teille Mikon Facebook-profiilin ja sitten nämä yhteystiedot myöskin, mistä voitte tilata. Vaihtoehtoja on tosiaan tosi runsaasti. Erilaisia, niin kuin tuollakin näkyy punaista mattua. Ja pystyy saamaan peräkontin mattuakin semmoista oikein, mikä menee tuolle laidoille. Ja monen näköistä. Tosiaan täällä kerrotaan tästä, että tämä on ekologinen ja kierrätettävä EVA-materiaali. Turvallinen, myrkytön ja hajuton. Ainutlaatuinen kennorakenne. Lika ja vesi kerääntyy kennoihin. Eli näihin kennoihin. Kerääntyy sitten vesi ja kaikki, niin se on helppo pitää puhtaana. Tosi kestää kuumaa, kylmää, kemikaaleja, hyvää pitoa, kaikennäköistä pussaa. Niillä käyntiosoite on Helsingin Herttoniemessä. Pystyy soittamaan tänne tai pystytte laittamaan Facebookin kautta viestiä tai sähköpostilla. Ja kustomointimahdollisuuksia on aika laajasti. Tässä on ihan selvästi tämä kuljettajan matto. Ja oi että tänne on jätetty nämä reijät. Mulla on nyt ollut semmonen custom itse tehty matto, mihin joutui tekemään nämä reijät. Kun tähän ei oikein tahtunut löytää mistään mattoa, niin nyt on. Oi että ja täällä kans mahtavasti Hondan logo. Ja sitten on tosiaan täällä tämä peräkontin matto. Mulla on yhdenlainen peräkontin matto nyt onkin, mutta onhan tämä nyt tyylikäs, älyttömän tyylikäs. Tämä tulee mulle tuonne peräkonttiin sitten ja helpottaa tuota mun elämää sitten, kun koiran kanssa kulkee tuolla sun muuta. Niin ei muuta kuin ruvetaanpa testaamaan näitä sitten seuraavaksi tuonne Hondaan. No niin, nyt sitten laitetaankin nämä tuonne paikalleen tuonne Hondaan. Elikkä mulla on täällä tämä vanha lattiamatto, tämän mä heitän vekeen. Tää on tämmönen jouttu itse tekemään leikkaamaan, koska tää on niin hankala löytää oikeita mattoja. Nyt mä kerrankin saa sitten tänne tämmösen ihan tähän autoon tehty. Siirrytäänpä tuosta sen verran pois, että oi että. Kylläpä se on mahtavan näköinen. Mä näytän tästä. Elikkä tuon näköinen sitä tuli, kun sen laittoi tuonne paikalle.
erittäinkin positiivinen yllätys. Siellä on tosiaan kiinnikkeet passas justiin, ne tulee tuolta läpi. Ja ihan millilleen se on oikean kokoon. Takapenkkien suhteen me tehdäänkin sillä lailla, että mä nostan nuo penkit yläasentoon ja sitten vaihdetaan nuo matot tuonne taakse. Ja katsotaan löytyykö sille paikka sille yhdelle palaselle, mille en vielä tiennyt. Mulla on jotenkin epäilys, että se voisi kuulua tuonne taakse, mutta katsotaan nyt. Ja nyt seuraavaksi sitten mallataan näitä tänne autoon näitä palasia. Täällä on laittu Honda logo näin päin, niin mä epäilen, että tällä palasella on jotain merkitystä. Näissä on tosiaankin tämmönen mahtava puoli, että nämä on niin pitkä, niin nämä suojaavat tätä pohjaa paljon paremmin kuin nuo vanhat matot, mitkä mulla oli, koska niissä oli taas sitten semmonen, että ne ei tahtonut pysyä ei yhtään tuolla paikalla. No niin, nyt on takamatot saatu sitten asennettua tänne. Tosiaan tämmönen ratkaisu tehty tästä, ne tulee velcro-nauhalla tästä kiinni. Tästä näin kiinni tulee, tossa loppuukin toi velcro-nauha itse asiassa. Mutta pitää muistahan jää näkyville, sitten kun penkit käännetään muutenkaan. Mutta tyylikkään näköiset nämä on, ei siitä pääse mihinkään. Hienosti jätetty toi aukko tälle istuosa kiinnitykselle. Ja yksityiskohtia justiin Honda-logot jätetty tonne. Ja tyylikäs kokonaisuus kyllä näin kaikin puoli. Lasketaanpa vielä penkit ja katsotaan minkä näköinen sitä sitten tulee. Tosiaan, niin tuon verran niistä jää näkyville. Tyylikäs systeemi kyllä täytyy sanoa. Ja makia, että jää nuo Honda merkit justiin tuolta reunasta näkyville. Ja täällä on tosiaan mulla, niin kuin näette esimerkiksi ovesta, niin on hopeaa ja metallia. Niin sen takia halusin noihin mattoihin vähän tuota hopeaa, vaikka välttämättä kaikkea sitä tykkää. Mutta omaa silmää ainakin on aivan mahtava homma ja tykkää, että siinä on nyt vähän tota väriä noissa lattiamatoissa. Mä asennan vielä vänkäripuolimaisen tuolla asennan ja siirrytään sitten tuonne peräkontin puolelle. Tosiaan mulla ennestään oli täällä mattona tämmönen muovivalmisteinen tämmönen matto, joka on ollut kyllä aivan käypäinen ja tämäkin kohtuu helppo puhistaa, mutta sitten jos tarvii tuolla peräkontissa käydä tuolla varaningaskotelossa tai muualla, niin siihen tää on vähän hankala. Ja siihen mä halusinkin justiin uudenlaiset matot, koska oma hankaluus on näisesti uusi. Tosiaan peräkontti on vähän koiran karvoisa johtuen siitä, että koira kulkee yleensä täällä peräkontissa. Peräkontissa toki joutuu silloin aina ottaa tämän hattuhyllyhomman pois, ettei jää tuonne aivan pimeentoon, mutta mahtavan näköinen. Aivan niin kuin olisi uusi auto, kun laittelee näitä mattoja. Tuosta kyllä hyvin näkee, että paljonko vaikuttaa auto ulkonäkö, että oli aiemmin tosiaan tämmönen tuolla peräkontissa ja nyt ei sitten tämmönen. Mikä on teidän mielipide, kumpi on siistimmän näköinen? Itse ainakin ottaisin nämä matot any day. Tämä voisi olla niinku semmonen matto, mikä olisi tullut tehtaalta ihan milloin vaan. Vähän on tällä postipaketissa tosiaan niin taipunut pikkusen nämä, mutta kun näitä kun taivuttaa näin, niin se oli tuokin oli aivan rullalla. Se on nyt jo mennyt tuolta saaseksi, että täällä kun taas mulla koira kun lukee vähän aikaa, niin on tosiaan täysin tasainen tämä, että tuonne väliin vielä saa painettua tuon, niin tuo on mahtava. On kyllä mahtavan näköinen matto, ei voi muuta sanoa. Semmonen Honda jakso tällä kertaa. Ei mitään muuta kuin oikein paljon kiitoksia Mikolle ja Ekomatoille, että mä sain tämmösen tilaisuuden testata näitä teidän mattoja. Nuo tulee jäämään Hondaan kyllä ihan lopullisesti ja saa piettyä Hondan nyt oikeinkin puhtaana sitten, kun on kunnon matot siinä. Ei mitään. Masa kiittää ja kuittaa. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moikka!